Se on morjesta kaikille. Arvokas, missä tänään ollaan taas kotimaan puolella. Ajattelin puhua tämän videon suomeksi, koska tulee vähän semmoista tekstiä, mikä olisi hankala kääntää englanniksi, joten sorry for all the English viewers out there. I'm not gonna be speaking this in your native language, but in my native tongue instead. There's just gonna be some topics and vocabulary in this video that I don't know how much would I be able to explain it in English, so I'll go with Finnish. Alright, niin, mitä kaikille kuuluu? Itselle kuuluu kohtalaisen hyvä itse asiassa. Olen nyt oikein kunnon köyhä poika. Tänään paloi rahaa semmonen kevyt 800 €. Lähti vaan se puff. Ikinä ei enää tullut niitä rahoja näkemään. Ei vaan, raha on luotu kiertämään. Tosiaan nyt on vähän myöhäinen perjantai-ilta. En varmaan saa tätä videota valmiiksi vielä tässä perjantain puolella, mutta eilen torstaina ei tapahtunut oikeastaan mitään ihmeellistä. No, jos ei lasketa sitä, että vietin puolet päivästä Hyyskässä. En tiedä oliko vanhentunut liha vai lievästi vanhentunut kermoviili, mutta siinä meni oikeastaan osa päivästä kivasti, mutta illasta onneksi sitten vatta ehti jo rauhoittua. Ja en ruvennut kuvaamaan videota, vaan päätin, että mä otan nytten hyödyn irti tästä, kun kerran olen sisällä joka tapauksessa. Kävin pienen lenkin heittämässä ja siinä lenkillä käydessä itse asiassa, tai just ennen lenkille lähtöä, niin teinkin uuden tuttavuuden, kun siinä auton ulkopuolella kiehnäsi yksi kissa, tosi sulonen ja kesy ja kaikkea tämmöstä, että todennäköisesti orpo tai hyljätty tai karkurikissa. Tai sit se oli jonkun omistuksessa siitä ihan naapurista, koska se tuli niin mielellään tuli rapsuteltavaksi ja tuli polvelle seisomaan ja syömään kinkkua, että oli tosi suloinen. Vähän teki mieli, että voisin ottaa mukaan, mutta en mä viittinyt sitten. Jos mä jonkun eläimen meinaan matkalle adoptoida mukaan, niin se on sitten koira. Siinä ei eilen tapahtunut sen lisäksi muuta. Askartelin autossa, sain erinäisiä pikkuaskareita kuntoon, ylimääräisen pistorasian, kassakavin paikalleen. Kaikkea tommoista pientä fiksailua vielä, mitä on listalla. Mutta tänään perjantaina sitten heti aamusta pakkasin kamat ja suuntasin renkaiden vaihtoon. Oltiin 8:30 varattu aika ja se oli nopea homma. Mä ajoin pihaan, niin he avasi oven saman tien viittavat, että juu, aja sisään vai. Mä ajan auton sisään ja mä en kerke tulen autosta ulos, kun siellä on jo 2 tunkkia auton helmoissa kiinni ja mä menen tohon kahvion puolelle siksi aikaa. Siinä ei mennyt oikeesti, kun ehkä varmaan 15 minuuttia meni, kun sieltä sitten joku jo huikkasikin ovelta, että finished. Mä olin, okei, well that was fast. Mä olin sillä välin kerennyt maksamaan rengassetin ja tää oli siis halvin mitä mä löysin ja sain, niin 4 kappaletta isoja kesärenkaita asennuksineen päivinen 620. Että ei paha siinä nähden, että se olisi melkein oikeastaan sama hintasta kuin Suomessa, että jös, ei kaikki sentään on Norjassa ihan älyttömän kallista. No, siitä mä lähdin ajelemaan kohti Kilpisjärveä. Ajoin melko lailla koko matkan yhtä pysähdystä lukuun ottamatta, kun matkan varrella oli semmonen oikein kunnon karavaanarien pysähdyspaikka. Oli vesen tyhjennykset ja vedentäytöt ja uimarantaa ja kaikkea. Kilpisjärvelle päästiin. Siinä oikein huomas, siis jos näette, että tuolla missä on vuoristot, siellä alkaa Norja ja täällä missä on latteempi, tää on Suomi. Tää tuntuu niin hulvattomalta tää Suomen ja Norjan korkeuserot, että Suomeen kun ajaa, niin kaikki muuttuu saman tien suurin piirtein pannukakoksi. Siinä missä Norjassa nousee oikeesti vuoria. Mutta pääsin Kilpisjärvelle ja onnistui hyvin, löysin matkahuollon, saatiin renkaat menemään sen mukana kohti etelää. Ja siihen liittyen, niin renkaiden lähetykseen liittyen mä palaan tähän vielä tuossa pikkuhetken päästä. Ja toinen asia Kilpisjärvellä oli oikein semmonen ilo, kun pääsi ruokakauppaan ja pääsee katsomaan, että täällä on hyvät hinnat, ne on halpaa ruokaa. Tai ei halpaa, mutta halpaa siihen nähden, mitä rajan tolla puolen on. Mä ostin 40 oikeesti seuraavan viikon ruuat ihan valehtelematta, että
tällä mä tuun pärjäämään seuraavan viikon ja pidempäänkin vielä. Päätin, että en kyllä käy Norjan puolella enää ruokakaupassa, että sen takia mä ostin täältä nyt reilummin evästä, että mä pärjään sillä sitten ton Lofotienlenkin. Joo, mutta sitten palataan itse asiassa tähän mun renkaiden lähetykseen ja niihin liittyvän pikkukuvioon. Kun otin punnittu talvikumit ja katsottu mitat, että joo okei, se maksaa suurin piirtein tommosen 45-47 €, että mä ajattelin, että no ei huono. Oli varautunut siihen, että se voi maksaa vaikka 75 € tai vastaava. Puhutaan sentään 4 isosta renkaasta, jotka täytyy lähettää Suomen halki kirjaimellisesti. Mä kysyin siinä samalla täältä nesteenpitäjältä, että mikä on politiikka, että kun mulla on nyt 3 kaasupulloa itse asiassa matkassa mukana, joista 1 on ylimääräinen. Kysyin, että onko näille jotain palautuspolitiikkaa, että saaks näistä jotain panttia takaisin tai muuta vastaavaa. Niin mä sain kuulla sitten, että juu ei oo, että ei siinä ole mitään panttia. Kun mä olin aina ajatellut, että okei, se on semmonen väliaikainen maksu, että kun tarvii kaasupullaa, niin ostaa sen ja siitä tavallaan maksaa sen pantin. Että se, toisin sanoen sen alumiinikanisterin arvo on 30 € tyhjänä. Mutta ei ilmeisesti, että se on arvo 30, mutta se täytyisi myydä yksityiselle tai muuten. Ja tää huoltsikan pitäjä sitten sanoikin, että joo, sä voit jättää sen siihen muiden kaasupullojen kanssa, että se menee sitten vaan tonne palautukseen tai jotakin. Mä vähän aikaa pähkäilin siinä, kun menin vaihtamaan sitä tyhjää kaasupulloa täyteen ja hakemaan renkaita autosta. Niin vähän aikaa mietiskelin, että siis mä ihan kirjaimellisesti antaisin pois 30 kaasupullon, tai sit mä rahtaan sitä mukana koko matkan. Ja ajattelin, että en helvetissä, että ennemmin mä vaikka maksan. Tässä tulee tää suomalaisuuden itsekkyys tavallaan oikein kunnollaisiin. Koska mä päätin, että mä ennemmin sitten vaikka maksan 10 ylimääräistä siihen posti- tai matkahuollon kuljetuskustannuksiin. Että se pullo menee sitten niiden talvirenkaiden mukana samalla kertaa samaan osoitteeseen. Että menkööt sitten kotiossäilytykseen ja myöhemmin sen voi käydä vaihtamassa komposiittikaasupulloon tai myydä sieltä sitten yksityisille omistajille täytenä tai tyhjänä halvempaan hintaan. Anyways, siinä oli vähän tämän päivän ajatuksia ja nyt mä jään tähän ainakin yön yli nauttimaan Suomen 4G-verkosta, rajattomuudesta. Lataan tän videon nettiin ja katselen huomispäivän aikana vielä, että on nyt kaikki lataukset uudestaan niin kuin pitääkin. Onnistuin nimittäin tyylikkäästi polttamaan 5 gigaa pois toisesta liittymästäni Norjan puolella ollessa, kun yhtäkkiä Spotify rupesi autossa automaattisesti lataamaan soittolistoja uudestaan, jotka se oli vähän aikaa ennemmin poistanut itekseen. Oli joku 10 gigasta poltin 5 gigaa aivan turhaan pois. Mutta nyt on onneksi yli puolen välillä tätä laskutuskautta, niin kyllä tästä pärjätään vielä. Huomisesta muuten lähden siinä illasta todennäköisesti ajelemaan takaisin Norjan puolelle. Tankkasin kaikki bensat, vedet, ruokakomerot täyteen täällä Suomen puolella halpaan hintaan. Ja yritän päästä sillain nopeasti Lofoteille ja sieltä pois, että ei tarvitsisi käydä Norjan puolella ainakaan yhtä kertaa enempää bensatankilla eikä ruokakaupassa kertaakaan. Olen oppinut läksyni sen maan hintojen suhteen. Mutta ei muuta taas tällä kertaa. Kiitoksia jälleen kaikille katsomisista. Ja kuten aina, toivottavasti nähdään myös seuraavassa videossa. Se on taas moro. Ciao!